Aurinkoista aamua kaikille katsojille. Huomenta Satimeen on saapunut hyvin erikoinen, joskin ei mielenkiintoinen vieras. Väliinputoaja Gaalan ehdokas vuoden ahkerimmaksi, psykosomaattisten kuolindiagnoosien laatijaksi. Monsieur, fotokopii, ikuisuuden kuluttaja. Kiitos paljon. Alkuun ensiksi, miten aamusi on sujunut? No, mä tulin metrolla tänne. Kuuntelin semmosen yhtyeen kuin Deet albumia nimeltä Leprosy kuulokkeista ja siinä sitten sivusilmällä huomasin, että kaksi ihmisiksi pukeutunutta obstakkelia miespuolista tuijotti minua. Ai jaa, okei, okay. Just. Liekö agentteja, Men in Black. Ja sitten oli aika erikoista, että Myllypuro-aseman kohdalla niin metro pysähtyi just siihen kohtaan, missä oli kuollut lintu kiskojen vieressä. Siitä ikkunasta näin, että vai niin, vai niin. Olikohan kuljettaja saanut kenties korvanoppiin ohjeet. Hei, metrosta puheen ollen. Sä lupasit eräällä aikaisemmalla videolla lukea vanhoja metrolehtiä. Mites se hanke edistyy? Sä et ole varmaan ikinä käyttänyt edes 1/4 viikostas metrolla. No niin, no niin. Ja mainoskatkolle. Kuvaaja, poikki, poikki. Puuhapöty on ottanut loparit. Suomi Oy menee konkurssiin, kun raksafirmat ja kaikki kaatuu. Terveisiä vaan täältä osattoman kansanosan yhteisestä olohuoneesta, eli pyykkituvalta. Täällä voi varata itselleen 2 tuntia elintilaa sellaisella avainlukkojärjestelmällä, jonka voi vuokrata kiinteistöltä hintaan 5 euroa. Panttiperiaatteella. Toisinaan täällä tapahtuu taas siten, että jotkut haluavat elintilaa itselleen ilman sellaista pantillista avainlukkoa, mikä aiheuttaa sitten polemiikkia heidän kanssaan, joilla on avainlukko käytössä. Milloin kielimuurin takia tai sitten eroavaisuuksiin ajan käsityksestä ja ajan käytöstä. Että, mutta nyt kävi sen verran hyvin, että saan olla rauhassa täällä avainlukon varanneena osakkaana periaatteessa. Voisinko sanoa, olen tämänkin kolhoosiyksikön osakas. Mutta pestään nämäkin omat paskaiset rätit pois, että saadaan reissuun puhdastaa plyyssiä ja sun muuta housuja. Sukkia jadjadja. Mutta greetings from the pyykkituvan. Savuinen, sumuinen, elinkustannuksiltaan ylihinnoiteltu persläpi. Vai miten se Kirka laulu? Eiku Dani, Kirka, Dani. Junalippu otettu, mutta minne? Se selvii kohta. Pitää lähteä ottaa hermolomaa Helsingistä. Ja. Tsekkaillaan, että minne päin lähdetään. Minne kiskot vie? Kapsäkit on kondiksessa ja se on jees. Mulla on fobia, pääkaupungin dystopiaa. Boom! Joo, ei oikein löytynyt matkalukemista kirjastosta eikä antikvariaatista. Tuonne junamatkalle, niin pitää tuijottaa ikkunaa sit koko matka, mutta no can do. No can do.
Kyllä tää Helsinki on yksi niinku paska magneetti, että tää vaan pitää vetovoimassaan kiinni. Junat ei lähe eikä junat kulje. En tiedä kauan joutuu vielä venttaa täällä, mutta katsotaan. Se on Vörö Tampereen, nees. Kiekko radio, musta mäkkärä, Laukon tori, kyllä sä tiedät. Tosiaan tällä hetkellä arvioitus saapumis aika tuonne Seinäjoelle on kello 17.45. Parkamme ruunnolle. Päästiin junaan ohi. Valintatalo on ylihyvä talo. Tää oli joskus. Mitä onks enää? Ei saa enää Eldorado tonnikalaa. Näet kulmiot. Ei oo kuutosta tietä Eldoradoon. Eikä valintataloon. Boulevard of Broken Ass. Persaukisten boulevard. No. Hyppäisikö? Pitäisikö? Ei kannattaa. No hyppäis, no en tiedä. Rupee kyllä kusettamaan hirveästi, kun katsoo tätä lorisevaa kosken kuohuntaa, vai mikä, onks tää koske? Jesus. Semmonen väliaikatieto vaan, että tuolla on saksalaisten rakentama rautatiesijoita. Ne rakensi joskus toisen maailmansodan aikaa. Semmoset natsisillat sieltä sitten. We are Los Leguanos. Location check. Mitä mieltä sä oot mun sijainnista? Mitä mieltä? Sijainnista! Mikä on sijainti? Keskustaa. Katotaas vähän mihin mentäs. Millä tuu? Siinä olisi tommonenkin, mutta mä en halua tukea yleispohjoismaalaista imperialistista olutta. Turvaudutaan kotimaiseen. Joo, YouTube-videoissa noin kirpparikierrokset on meitsin lempi alagenreä, niin vois käydä tekee oman kontribuution kanssa siihen. Tässä on joku paikallinen second hand mestan. Käydä tsekkaamassa. Thank you.
Oi joi, nyt on rare. Harvinaisuus. Euro 50, ei paha. Täällä on hirveästi Helsinki-aiheista krääsäät. Sikäli harmi, kun haluaisi jotain paikallista ostaa matkamuistoksi. Mutta Helsinki dominoi täällä muistuttamassa siitä, että pitää muutaman päivän päästä lähteä takaisin ankeelle PK-seudulle. Mutta eipä täällä oikein. Vähän pettymys oli kyllä, mutta katsotaan minne mentäs seuraavaksi. Kato ekana, että tuossa lukee saunasolmuja, mutta se olikin sanasolmuja. Karvas pettymys, ettei tullutkaan vastaan jotain Jorbokin tekemää kirjaa saunasolmuista. Kyllä toi paska lukemisena menisi tietty no Disney-jutut kanssa. Siinä on ollut kyllä kekseliäisyyttä kaupungin nimilautakunnalla, kun ne on ton keksinyt ton Tekosaaren tuohon kiikeli. Siinä kyllä noin vokaalit ja konsonantit soljuu hyvin hyvässä järjestyksessä. Kiikeli tuntuu hyvältä suussa. Mutta joo, se siitä etymologiassa nyt tällä kertaa. Jatka taas kiikeliin. Kiikeli. Oulun Eira. Fancy ass place to be. Paitsi siihen asti, kun mä tulin tänne rumentamaan ilmapiiriä omalla kelatukimaisella habituksella, mutta se ei mulle kuulu paskan vertaan. Kaljatölkkikin on trendikkäis väreissä. Slava Lager. Niin poispäin. There is world famous nuclear plant facility from the Oulu. Eikö se oli kirjasto? Mitä helvetti? Ei kirjasto, kuin teatteri. Atomiteatteri. Ydinteatteri. Kirkka! Ui, täällä on äksäkin. Hevi tekee hyvää! Okei, näistä laseista tulee mieleen julkispariskunnat Ozzy Osbourne ja Sharon. Aloitetaan sillä, okei. Sharon! I just murdered a neighbor's cat at our fucking backyard. For fucking hell, man. Koetapa näytellä sitten John Lennon ja Yoko Onoa. John Lennon ja Yoko Ono. Okei. Okay. Imagine all the vaimon hakkaajat. It's easy if you try. Nyt tulee psykonssit. Originaale majokänkyy. Molto bene. No olisihan se nyt ihan poseerausta, jos tulisi Ouluun asti eikä kävisi salessa. Vappuaattona saleen. All right. Apina tiedon janosta paitsi jää.